näin. Tassilla numeroon 55 ja Tiinitalo Aito Onni Haapavedeltä. Growcode G60, Lihanin osuuskamppi, pankki, Liquid Movie, muun muassa antavat vauhtia Jannelle, joka työpaikkaa. Antti Rytkönen, Kevin Pättiin, Risto Simonen ja tästä järjestyksessä, kun ensimmäinen kerran on ajettu, Antti Rytkösen johdolla tulla. Ja näin Risto Simonen sitten pois radalta, eli Protonista loppui puutti kesken, näin ollen jälleen vähän jopipostia ykkösdivisioonassa. Nyt tulee kyllä leveässä linjassa Antti Rytkönen, kun saakin vielä pidettyä autoa hanskassa, mutta kyllä meidän aika leveästi lähteä. Varmasti siinä Teemu Pättilä lähtee. Antti Rytkönen, Teemu Pätsi kaksikko siis ottaa vimpää toisistaan tällä hetkellä tuolla radan takaosalla. Sieltä vielä taitellaan ja ruusulippukin alkaa olla valmiina nämä hieman vielä lisäleikin kautta ja sitten katsotaan ensimmäisen noteerauksen ykkösdivisioonan kolmannesta alkueristä, että minkälaisia aikoja muut lähtevät sitten tavoittelemaan. Ja siellä sitten nähtiin myös päivän ensimmäinen kaato, eli virolainen Dennis True on se mies, joka ensimmäisenä penkan yli autonsa pyöräyttää. Antti Rytköselle pohja tähän kolmansiin alkueriin ykkösdivisionan osalta 2.45.523 ja Teemu Pätsin aika 2.48.503.